Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa From the World of John Wick Ballerina. Eli ensimmäinen John Wick spin-off-leffa Ballerina. Leffa tuli juuri teattereihin ja totta kai se piti ison John Wick-fanina käydä katsomassa ja tehdä siitä sitten myös arvostelua. Mutta miten tämä spin-off-leffa sitten toimi omana itsenään tai osana franchisea? Miten Ana de Armas toimi pääosassa ja mitkä fiilikset tästä oikeastaan jäi? Näihin pureudutaan itse arvostelussa. Ja totta kai pitää mainita, että jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutuskellosta päälle. Leffahullu-kanavan jäseneksi voi liittyä kesän aikana kaikkia kivaa jäsenille tiedossa, toivon mukaan, riippuu vähän aikatauluista. Ja sitten laittakaa paljon kommentteja. Kommentoikaa, jos olette esimerkiksi nähneet tämän leffan ja mitä olitte mieltä siitä. John Wick-leffoista. Meikäläinen on kanavalla aiemmin arvostellut John Wick 4 sekä sitten tämän Continental spin-off-sarjan. Ja jos taas haluatte tämän lisäksi vielä kuulla lisää meikäläisen mietteitä John Wick-leffoista, niin mä kävin viime vuonna juttelemassa Mikä homma podcastin Allun kanssa. Hänen podcastissään Mikä homma, siis kaikista 4 aiemmin tulleesta John Wick-leffasta, niin käykää kurkkaamassa, mitä mieltä olin. Aloitetaan tämä arvostelu ihan nyt vaikka tarinasta. Isommin spoilaamatta, niin tämmöinen nuori nainen nimeltä Eve otetaan nuorena tyttönä tähän John Wick-leffoista tuttuun Ruska Roman kasvatiksi, ja hänestä sitten koulutetaan heidän tämmöistä tappajaansa, ja Ballerina nimihän tulee siitä, että nämä tappajat toimivat myös jonkunlaisena balleriinoina siellä, kuten aiemmissakin John Wick-leffoissa ollaan nähty. Mutta sitten Even menneisyys alkaa vainoamaan häntä, ja vastoin Ruskaroman sääntöjä ja heidän päällikkönsä sanomista, niin hän lähtee sitten omin lupineen tutkimaan tämmöistä mystistä kulttia, johon liittyy sitten hänen menneisyyden kauhut. Mä pidin siitä, miten aiemmissa John Wick-leffoista nähdyt Ruskaroman ballerina-hahmot tuodaan paremmin esiin. Saadaan vähän syvyyttä, että mikä on Ruskaroma ja miksi siellä oli semmoinen balleriina-esitys silloin, oliko se John Wick 2, mikä nähtiin ja näin poispäin. Ja mä tykkäsin, että tämä leffa sidotaan isosti just John Wick-mytologiaan. Alun perin tämän leffan ilmeisesti piti olla jotain aivan muuta, eli tämmöinen ihan omalainen, ei liity mitenkään John Wickkeihin, mutta studio sitten halusi, että tämä liitetään tähän, ja sitten alettiin tekemään hieman erilaista leffaa. Ja en muista, olenko mä joskus aikaisemmin sanonut, mutta tämä Ruskaroma-järjestö ja tämä ballerina juttu muistuttaa tosi paljon Marvelin Red Roomia, Black Widow-hahmoja, ja se ei voinut olla ajattelematta monessa kohtaa just Black Widowta ja tätä Red Roomia, josta Black Widow on sitten tullut. No näyttelijöistä. Ana de Armas sopii todella hyvin tähän Even rooliin ja tällaiseksi toimintatähdeksi. Mä tykkäsin tosi paljon siitä että hän on tämmöinen badass nainen. Mä pidin siitä, että tämä Eve on kovan luokan tappaja ja tappaminen, se ei aina tapahdu siltikään sekunneissa, vaan taistelut voi syystä tai toisesta mennä hiukan pieleen. Hän joutuu taistelemaan voittaakseen ja saa myös itse lättyyn kunnolla osumaa puukosta tai muista teräaseista ja niin kuin John Wick hänen omissa leffoissa. Ja sen lisäksi se, että Eve on semmoinen pienikokoinen nainen, joka joutui sitten taistelemaan oikein urakalla just tämmöisiä isoja äijiä vastaan ja käyttämään kaiken mahdollisen
etulyöntiasema, että hän ne voittaa, niin se oli tosi niin kuin, hienosti otettu myös mukaan tämmöinen puoli. Totta kai oli myös mukava nähdä Keanu Reevesia ja John Wickia tässä. Vicky oli tämmöisessä melko pienessä roolissa, mutta tarpeeksi hyvässä roolissa. Ei niinku liikaa tässä, eli keskitytään nimenomaan tähän uuteen hahmoon. Ja tämä John Wick ei sivuta liikaa tätä uutta hahmoa, vaan antaa hyvin tilaa tälle. Ja muitakin tuttuja elementtejä John Wick-leffoista oli ja tuttuja hahmoja. Esimerkiksi Continental Hotelli, sen johtajana Ian McShanen, tämä Winston, Lance Reddickin Sharon Sierra portierinä ja sitten tietenkin oli ruskaromajärjestäjä Angelika Hustonin näyttelemä Director jälleen mukana menossa. Sitten tämä uudet pahikset ja tämä mystinen kultti oli varsin toimiva lisä tähän maailmaan. Ja Gabriel Byrne, joka näyttelee tämän johtajaa Chancelloria, oli varsin toimiva pahis. Niin kuin jotenkin heti, kun Byrne tuli tähän mukaan, niin oli semmoinen, että no nyt on niin kuin pahis selvästi ja tämmöinen isompi paha. Ja mun mielestä Gabriel Byrne toimi varsin hyvin tässä. Mukana on myös Norman Reedus, joka on hyvä lisä tähän, mutta jää kyllä aivan liian pieneen rooliin ja tämä hahmo jää todella tyngäksi. Häntä olisin kaivannut enemmän. Tämän elokuvan on tosiaan ohjannut Len Wiseman ja vaikka toimintakohtaukset on todella näyttäviä ja tuttuja John Wick-leffoista, niin jotenkin tässä huomasi sen, että Chad Stahelski oli tehnyt jotain lisäkuvauksia tähän. Tässä oli todella samanlainen fiilis. Eli ilmeisesti studio ei ollut tyytyväinen lopputulokseen, niin käytiin tekemään lisäkuvauksia aiempien John Wick-leffojen ohjaajan Stahelskin kanssa sitten ja saatiin toimivampi paketti, mutta tätä ei oikeastaan hirveästi huomaa siinä mielessä, että tämä on tosi toimiva tämä leffan lopputulos. Leffa vetää tyylikkäitä taistelukohtauksia ja kaiken näköisiä aseita nähdään taas. Mä en lähde enempää niin kuin spoilaamaan, mutta mä pidin tosi paljon tällaista liekinheitin kohtauksesta tai käsikranaattitaistelussa, jotka tässä leffassa nähdään. Sit mä tykkään aina siitä, että käytetään kaiken näköistä, mitä ikinä käden ulottavilla on tappeluspahiksi vastaan, niin kuin tyylin paistinpannuja tai luistimia tai mailoja tai niin poispäin. Eli kaiken kaikkiaan siis mä tykkäsin tästä. Tää on John Wick worthy. Eli jos ei enää tehdä John Wick-leffoi, niin tästä tulee ihan hyvä jatkaja. Vaikka tehtäisiin niinku pelkästään näitä, tai sitten niinku John Wick-leffojen rinnalle, koska ilmeisesti niitä ollaan vielä tekemässä lisää. Mä sanoin, että miten tämä spin-off toimi omana itsenään. No mun mielestä toimi varsin hyvin siinä mielessä, että tämä sitoo kyllä hyvin niihin aiempiin, mutta sun ei välttämättä ole ihan pakko olla nähnyt, että sä niinku pystyt tästä nauttimaan. Mutta totta kai paljon on sellaisia, mitkä saattaa mennä sit ohi, jos et ole nähnyt niitä aiempia leffoja. Eli toimii ehkä parhaiten osana franchisea. Ja kuten mä sanoin, Ana de Armas toimii tosi hyvin pääroolissa, joten siihenkin vastausta tuli. Ja mitkä fiilikset jäi? No fiilikset jäi sillä, että tää on tosi hyvä. Mä antaisin arvosanaksi varmaan sen 8/10, eli tämä on hyvä John Wick-leffojen tasolla, mutta ei aivan ehkä niiden parhaiden John Wickien, jää hiukan niille. Mutta iso suositus, varsinkin jos on tämän leffasarjan fani, niin kannattaa käydä katsomassa tämä isolta kankalta. Ja kyllä mä tästä tykkäsin enemmän kuin siitä Continental-sarjasta, siitä spin-offista. Se oli siis ihan hyvä, siinä oli hyviä asioita, näin, mutta jotenkin siinä oli myös sellaisia ei niin hyviä asioita, ja kyllä mä niinku dikkasin enemmän tästä. Laita he kommentteja. Aiotko käydä katsomassa tämän leffan, tai oletko sä jo käynyt katsomassa, ja jos olet, niin mitä mieltä olit tästä, tykkäsitkö, miksi et, olisitko halunnut jotain, että oltaisiin tehty toisin, tai haluatko, että näitä tulee lisää näitä spin-offeja. Sieltä on tulossa tämä
John Wick 4 nähty tää Kane-hahmon oma spin-off-leffa. Ja sitä mä odotan kyllä innolla. Ja sitten ilmeisesti sen jälkeen John Wick 5 myös ollaan kai tekemässä. Mutta haluaisitko nähdä niinku lisää jostain spin-offeja tai jotain lisää sarjoja tähän maailmaan? Tai mitä mietteitä se herättää? Mikä on sun suosikki John Wick-leffa? Laita kommentti. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistokellosta päälle näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisäntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.